vaikka uusi kristillinen sisältö vanhassa rituaalissa tuntuikin monista hiukan arvelutta. Kirkkokunnat ovat kirkkojen maailmanneuvoston suurin tunnustuksellinen ryhmä. Heitä on 1/4 koko jäsenistöstä. Niin ollen ortodoksien merkitys kirkkojen maailmanneuvoston päätöksenteossa tuuriaan ja maa-oikeuksiaan kohtaan kiusaantuivat sekä isännät että vieraat. Määrätynlaiseen kritiikittömyyteen myös. Ja huono omatunto ei ole mikään hyvä perusta silloin, kun yritetään tehdä teologiaa. Pääteemana oli siis pyhä henki ja hänen toimintansa. Heti kokouksen aluksi korealainen systemaattisen teologian professori Chung piti aiheesta esityksen, joka jätti tuskin ketään kylmäksi. Come, the spirit of male David, killed by the soldiers of King Herod. If you receive the Holy Spirit, she could lead us in the direction of studying peace rather than studying war. Peace be with you, and receive the Holy Spirit. Ortodoksiset kirkkokunnat ovat kirkkojen maailmanneuvoston suurin tunnustuksellinen ryhmä. Heitä on 1/4 koko jäsenistöstä. Niin ollen ortodoksien merkitys kirkkojen maailmanneuvoston päätöksenteossa on merkittävä, vaikka heidän osallistumistaan sen toimintaan on aikaisemmin pidettykin melko viileä. Canberrassa ortodoksit kuitenkin kritisoivat voimakkaasti kirkkojen maailmanneuvostoa sen etääntymisestä alkuperäisestä tehtävästään ja raamattuun perustuvasta uskonkäsityksestä ja keskittymisestä aivan liikaa erilaisten yhteiskunnallisten kysymysten korostamiseen. Myöskään ehtoollisyhteys ei voi ortodokseille olla vain ekumenian väline, vaan sen päämäärä. Niinpä Canberrassa vanhaan tapaan ortodoksit viettivät omaa liturgiaa ja omaa ehtoollista. Meidän piirissä on niin jopa yhteinen rukouskin käy vähitellen mahdottomaksi, koska yhä selvemmin puuttuu teologinen yhteinen perusta. Я не хотел бы, чтобы из той критики, которую православные имели в отношении Всемирного Совета Церквей в Канберре, следовал вывод, что речь идет о членстве или нечленстве во Всемирном Совете Церквей. Всемирный Совет Церквей является для нас общим домом. И тот факт, что православные воспринимают его как свой дом и хотят, чтобы этот дом был колыбелью единой церкви, вот из этого следует их особая ответственность за судьбу Всемирного Совета Церквей и желание способствовать развитию экуменического движения. И я глубоко убежден, что то, что происходит на ассамблее, церкви должны взять с собой и понести к себе, перевести донести до своего народа. Если они сделают это, и если они делают это, то это означает, что экуменическое движение есть движение церквей, а не отдельных представителей, не отдельной богословской элиты, которая приезжает в Канберру и для которой последствия ассамблеи безразличны.